tästä menee 10% suoraan Suomen urheilua ja liikuntaa eri organisaatioille. No kyllähän sitä on vessapaperia ovelta ovelle myyty ja on oltu kaikennäköisissä myyjäisissä ja sitten ihan koko meidän perhe on ollut mukana kanssa tämmöisissä kahviloissa ja bingobuffeteissa. Äiti on itse asiassa vieläkin aina silloin tällöin siellä myymässä makkaraa ja kahvia. Ja taloudellinen tukihan on ollut ihan hirmu tärkeää, että kelauska ei ole niinku mikään ihan halvin lajivaihtoehto, että on tämmöisiä erikoisia välineitä. Mutta sitten totta kai kun menestystä alkoi tulla Helsinkiin, muutin urheilulukioon, niin sitten se taloudellinen tuki on ollut totta kai tärkeää myös, mutta se on tullut sit muuta kautta kuin perheeltä. Tämä kymppisporttihan on ihan mainio tapa tukea suomalaista urheilua ja liikuntaa, koska tästä menee 10% suoraan Suomen urheilua ja liikuntaa eri organisaatioille. Ja tämä verkkokauppa tulee toivottavasti lisäämään tasa-arvoa näiden lasten välillä, että ne kaikki pystyy harrastamaan just sitä lajia ja olemaan mukana niissä peleissä ja leikeissä, miten ne itse haluaa tehdä, eikä kenenkään tarvitse jäädä niiden ulkopuolelle.